Ja ainakin vielä toistaiseksi siis virallisessa tilastoissa Sami Kautto, maalintekijä, Artemi Josafov, syöttäjä. Ja nyt on Antti Pehkonen maalintekopaikassa ja Pehkoselta upea maali. Joo, niin kuin koko ottelusarjassa, niin kyllähän tätä meidän tekemistä leimaa niin kuin kaverinkin tekemistä panokset. Ja jos meillä oli aikamme noissa edellisissä peleissä, niin meillä oli tässäkin ottelussa oma hetkemme. Ja 2-0 hyvällä työnteolla ja kolmanteenkin hyvä paikka. Mutta sitten tuliko hetken hyvä olon tunne ja luultiin, että tässähän nyt ruvetaan kaventaa ottelusarjaa. Ja hienosti Kiekko Vantaa nosti sitten vähän jalkaa ja tuli roppaan kovemmin ja meillä vähän joku hetki oli sellainen, että ei oltu valmiina vastaamaan siihen ja kaveri tuli tasoihin. Ja eihän siinä ole paljon selittelemistä. Parempi voitti loppujen lopuksi. Loppu jäi pikkusen omalta kohdalta kaivelleen nuo puolikurittomat jäähyt. Siinä oli vielä meillä pääpinnalla 3-2 tilanteessa, mutta sen jälkeen kun rupesi jäähyjä tulemaan, niin se oli peli menetetty. Ja tuli niistä kun tuli, ei siinä mitään moitteita mihinkään suuntaan. Ei voi sitten ottaa niitä. Parempi vei. Olinkorosi jäi ja siihen nyt on vaan yritettävä tarttua. Näin se vaan on. No joo, kyllähän tää oli taas käsikirjoitukseltaan ihan sama mitä noin kaksi ekaa. Puolipeli oltiin taas jotenkin jännittyneitä ja näkyy jo kamppailu pelaamisessa, luistelu voimassa. Et siihen sitten hyvä maali Heikkilän kentältä, Kaspin loistava maski siihen, että semmoinen perus tekemisellä tehty maali ja sitä kautta ehkä sitten se usko taas nousi sieltä ja sen jälkeen niin kuin se tunne tuli takas tai oikeastaan löytyi vasta siihen pelaamiseen, että se oli, sen jälkeen se oli niin kuin ihan hyvää pelaamista, mutta kyllä tuossa HCK on ollut kyllä, niin kuin Jyrki sanoi, niin ollut kyllä äärimmäisen hyvä vastustaja. Niin tuntuu, että ollaan niin kuin väärässä paikassa molemmat joukkueet tällä hetkellä. Mun mielestä pelataan välillä puoli ja toisin niin kuin todella hyvää, rohkeata kiekkoa. Tämä on niin kuin ihan hieno ottelupari. Mutta ei tässä mitään. Mennään kohti lauantaita ja se vaikein juttuhan on voittaa se ratkaiseva peli, että sinne nyt kaikki keskittyminen ja energian siirtäminen sinne, mutta ihan hyvä voitto, lopun nousu oli hyvä. Vierasjoukkueelle vielä jatkokysymyksenä, nyt kun on 3-0 tappioasemassa noissa otteluvoitoissa, niin sitä pitäisi ainakin suhteellisen helppo olla löytää se motivaatio sitten, että miten välttää sen viimeisen putoamiskarsinnan, mutta Millä sitä uskoa saa sit luotua jätkille? Onko se niin helppoa sitä motivaatiota löytää? En mä näe mitenkään, että siinä olisi motivaatiossa ollut nytkään mitään epäilystä. Kyllä me joka peli on lähdetty sillä mielin, että täydet eväät on viedä tämä ottelusarja. Ja tämä niin sanottu hyvä tekeminen, vaikka se onkin puoliperäisestä sanottukin, kun hävitty kaikki pelit, mutta kyllä se niinku pumppaa vähän meihin itteen ja noihin pelaajiin, että on meillä eväät edelleenkin. Ei siinä mitään, että eihän tässä niinku aidosti tiedä, pakko pelata kausi loppuun kaikilla eväillä mitä on ja se motiivi on vaan kaivettava ja se pitää tulla tuolta jätkistä itsestä ja haluta voittaa nämä pelit. Meillä on kautta jäljellä vielä toistakymmentä peliä hyvällä tuurilla tai jotain vastaavaa. Ei tässä auta vielä mitään hyötyä. Näin se vaan on. Ja siihen samaan asiaan vielä jatkokysymys sitten kotijoukkueelle, että millä sitten saadaan jätkät pidettyä niin, ettei ne nyt lähde leijumaan, että 3-0 tämähän on tässä. No eihän me olla mitään vielä voitettu, että väärässä paikassa väärä laji, jos lähtee tässä kohtaa leijumaan. Median edustajilta löytyykö kysymyksiä? Jos ei kysymyksiä, niin päätetään lehdistötilaisuus tähän. Kiitoksia molemmille.
Aleksi Rekonen voittaa aloituksen sinne Hämäläiselle. Hämäläinen lähteekin laukomaan. Kiekko kuitenkin kilpistyy sinne pelaajien, mutta jatkotilanteesta Vantaa ensimmäisen kerran johtoon. Aleksi Rekonen pääsee paluukiekosta iskemään vantaalaiset 3-2 johtoon.